No niin, eli maanantai-iltaa tässä ja just tulin himaan, tässä on hirveä kiire ollut niin saatarasti, että tässä nyt pari tuntia meillä meni, kun me tultiin tossa. Tultiin ja kaupassa kävin ja tommosta, että tässä on aika ollut semmonen kiireinen tunnelma tässä ja huhu. Eli sit samalla tota maistellut tällaista tossa nyt. On vähän maistanut tällaistakin juomaa tossa. Tossa sitten tänään otin matkaan tällaistakin juomaa, että oli automatkalla jotain juomaa, niin tällaista olisi automatkalle, oli automatkalla tällaista. Joo, eli automatkalla oli tällaista juomaa, että on ihan aika makeeta, että en oikein pitänyt minään, että ja vanhaa kun taivas, että tää oli ihan korkkaamaton pullo oli, että tää oli ihan, en tiedä sitä, miten vanhaa juomaa tää on, mutta vanhaa kun taivas, voin sanoa. Ja sitten tota, kävin tossa, se olisi nyt tälle päivälle vähän tästä tällaista. Ehkä perunasalattia tai sitten tota, mieluummin mä otan ehkä molemmista otetaan pienet pätkät, se olisi tälle päivälle vähän näitä. Vähän perunasalaattia ja vähän italian salaattia. Siinä olisi niitä sitten. Ja sitten illan kähmyräksi olisi vielä kolmen tähden jallua olisi illaksi. Ja nyt olisi tommoista, kun tänä päivänä syödään kartanon liemakarrilaatikkoa, kun ei jaksa muuta tehdä. Olisi nyt olisi tällaiset ruokat sitten tässä. Tällaista. Tässä sitten, jos tois vähän tällaistakin herkkuja, vertais taas naamariin näitä Lidlin näitä ja toi Lidlin tää suklainen versio. Joo, eli tästä tää lähtee tää ja kiitos meinaan näistä chileistä lahjoituksena, tuli tällaisia chilejä. Tällaisia chilejä oli tullut lahjoituksena, niin kiitos näistä ja testiä tehdään jossain vaiheessa. Kun tässä keritään, eli tässä tää lähtee, eli mä rupeen tästä safkaamaan ja eli safkana on liian makaronin laatikko. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tässä on hirveän kiire ollut, ettei oo kerinyt kuvailemaan mitään, mutta näihin kuviin tunnelmiin. Näin maanantai-ilta lähtee käyntiin, näihin kuviin tunnelmiin tähän.